aika alkaa. Kolmen tonnin haaste. Kolmen tonnin haaste. Ohohoja. 8 markkaa lisää. 8 markkaa lisää. Ai että mä olen taas hurjalla päällä. Kyllä sinä voitit! Ehkäpä, jees, jäppätätätiu. 3000 markkaa, jee! Yeah. Mitään en anna eteen. Onneksi olkoon. Ei kun siis, anteeksi. Onneksi olkoon hyvin paljon! Virallinen valvoja Aulis Gerlander. Sinä voitit! No niin, ja sitten tuota... Mitä ihmettä mä nyt oikein teen tässä? Speten spelejä. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, oi, 7. Nyt loppu kuule pelleily. Siis nyt meinaa haleta pää! Punainen! Musta! Kyllä mulla alkaa nyt kiukku nousta. Meni hermot. Haista ite! Aika alkaa. Kolmen tonnin haaste. Kolmen tonnin haaste. Ohohoja. 8 markkaa lisää. 8 markkaa lisää. Ai että mä olen taas hurjalla päällä. Kyllä sinä voitit! Ehkäpä. Jees, jäppätätätiu. 3000 markkaa, jee! Yeah. Mitään en anna eteen. Onneksi olkoon. Ei kun siis, anteeksi. Onneksi olkoon hyvin paljon! Virallinen valvoja Aulis Gerlander. Sinä voitit! No niin, ja sitten tuota... Mitä ihmettä mä nyt oikein teen tässä? Speten spelejä. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, oi, 7. Nyt loppu kuule pelleily. Siis nyt meinaa haleta pää! Punainen! Musta! Kyllä mulla alkaa nyt kiukku nousta. Meni hermot. Haista ite! Aika alkaa. Kolmen tonnin haaste. Kolmen tonnin haaste. Ohohoja. 8 markkaa lisää. 8 markkaa lisää. Ai että mä olen taas hurjalla päällä. Kyllä sinä voitit! Ehkäpä. Jees, jäppätätätiu. 3000 markkaa, jee! Yeah. Mitään en anna eteen. Onneksi olkoon. Ei kun siis, anteeksi. Onneksi olkoon hyvin paljon! Virallinen valvoja Aulis Gerlander. Sinä voitit! No niin, ja sitten tuota...
Mitä ihmettä mä nyt oikein teen tässä? Speten spelejä. Yks, kaks, kolme, neljä, viis, kuus, oi, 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 seitsemän. Nyt loppu kuule pelleily. Siis nyt meinaa haleta. Pää! Meinaa haleta. Pää! Meinaa haleta. Pää! Punainen! Punainen! Musta! Musta! Kyllä mulla alkaa nyt kiukku nousta. Kiukku nousta. Kiukku nousta. Meni hermot. Meni hermot. Meni hermot. Haista ite. Aika alkaa. Kolmenttonni. Haaste. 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 Kolmenttonni. Haaste. Ohohoja. 8 markkaa lisää. 8 markkaa lisää. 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 Ai että mä olen taas hurjalla päällä. Hurjalla päällä. Kyllä sinä voitit! Ehkäpä, ehkäpä. Jees, jäppä tiu. 3000 markkaa, jeh! Mitään en anna eteen. Onnes olkoon. Ei kun siis, anteeksi. Onnes olkoon, hyvin paljon! Virallinen valvoja Aulis Gerlander. Sinä voitit. No niin, ja sitten tuota. Mitä ihmettä mä nyt oikein teen tässä? Speten spelejä. Yks, kaks, kolme, neljä, viis, kuus, oi, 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 seitsemän. Nyt loppu kuule pelleilys. Siis nyt meinaa haleta. Pää! Meinaa haleta. Pää! Meinaa haleta. Pää! Punainen! Punainen! Musta! Musta! Kyllä mulla alkaa nyt kiukku nousta. Kiukku nousta. Kiukku nousta. Meni hermot. Meni hermot. Meni hermot. Haista ite. Aika alkaa. Tyt. Kolmenttonni. Haaste. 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 Kolmenttonni. Haaste. Ohohoja. 8 markkaa lisää. 8 markkaa lisää. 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 Ai että mä olen taas hurjalla päällä. Hurjalla päällä. Kyllä sinä voitit! Ehkäpä, ehkäpä. Jees, jäppä tiu. 3000 markkaa, jeh! Mitään en anna eteen. Onnes olkoon. Ei kun siis, anteeksi. Onnes olkoon, hyvin paljon! Virallinen valvoja Aulis Gerlander. Sinä voitit, eiku, sinä voitit, sinä voitit! No niin, ja sitten tuota... Mitä ihmettä mä nyt oikein teen tässä? Speten spelejä. Yks, kaks, kolme, neljä, viis, kuus, oi, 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 seitsemän. Nyt loppu kuule pelleilys. Siis nyt meinaa haleta. Pää! Meinaa haleta. Pää! Meinaa haleta. Pää! Punainen! Punainen! Musta! Musta! Kyllä mulla alkaa nyt kiukku nousta. Kiukku nousta. Kiukku nousta. Meni hermot. Meni hermot. Meni hermot. Haista ite.